Olen Puolustusvoimien ylikapellimestari, musiikkiopistoluutnantti Jyrki Koskinen ja tällä kertaa vierailulla täällä Lapin sotilassoittokunnassa Rovaniemellä. Huippuhetkeä on vähän vaikea sille yksilöidä, että se olisi joku tietty asia, koska tässä nyt on kuitenkin Puolustusvoimien erilaisissa tehtävissä ollut yli 40 vuotta itse mukana ja sinne sisältyy monta eri huippuhetkeä ja toki sitten niitä vastineitakin, eli kyllä välillä on ollut vastoinkäymisiä ja muuta, mutta kyllä ne huippuhetket kuitenkin kaikki liittyy nimenomaan tämän musiikin kanssa tekemiseen ja toimimiseen ja siellä on siihen ajanjaksoon sisältyy onnistumisia trumpetisoittajana, eli on saanut toimia solistitehtävissä ja vastaavaa. Ja muistan muun muassa aikoinaan täällä, nyt kun oltiin Big Band-periodia tekemässä, niin muistan, että mä olin nuori mies aikoinaan kaartinsoittokunnassa, kun Erik Lindström tuli johtamaan orkesteria. Ja kyllä mä olin silloin aika tietämätön siitä, että kuinka iso stara Erik Lindström on sain soittaa tämmöisen improvisointisoolon hänen säveltämänsä kappaleeseen Ranskalaiset korot. Ja hyvin laidasta laitaa. Sitten taas on saanut muun muassa tuolla Ystad-tattossa toimia vierailevana kapellimestarina ja johtanut siis kaikkia kansainvälisiä finaaliorkestereita. Tietysti myöskin Hamina-tattossa. Mutta sitten ihan yhtä lailla se, että mennään vaikka soittamaan Vaski-yhtyeen kanssa jotain todella vaikuttavaa teosta, kirkkoakustiikkaa tai jotain muuta. Niistä voi saada ihan kaikenlaisista musiikihetkistä, niin voi saada semmoisia niin todella sykähdyttäviä tunteita ja tuntoja. Ja yleensä se on myöskin silloin varma merkki siitä, että se myöskin välittyy jossain muotoa sille yleisölle, jos sä saat itse siitä niin kuin todella hyviä fiiliksiä. Ja aika monesti sen sitten esiintyvä artisti kykenee mittaamaan niiden uploadien voimakkuudesta tai vastaavasta yleisön reaktiosta, että oliko se niin kuin itsestä tuntui, että se meni viesti perille. Että tämän kaltaisia on mun mielestä ne huippuhetket, mitä on tullut koettua. Eli tällä kertaa vierailuni liittyy tähän Lapin sotilassoittokunnan swinging-juhlaa periodiin, joka nyt tästä vallitsevasta tilanteesta Pohjois-Suomessa ja täällä jääkäriprikaatissa niin nyt jouduttiin perumaan ja tavallaan tämä vierailu typistyi ainoastaan yhteen harjoituspäivään ja nyt sitten siirryn takaisin tuonne Helsingin pääsikuntaan, mutta tulevaisuudessa nyt kuitenkin nämä esiintymiset tulee Lapin sotilassoittokunnan kuin muidenkin sotilassoittokuntien osalta jatkumaan. Niitä jatketaan aluehallintovirastojen paikallisten ohjeistuksien mukaan. Ja näissä meidän konserteissahan toimitaan vastuullisesti sillä lailla, että yleisölle tarjotaan muun muassa näitä kasvosuojuksia, ja yleisö istutetaan harvennetuin välein ja niin edelleen. Ja ei pidetä tällä hetkellä väliaikoja ja muita tällaisia tilanteita, missä tulisi tällaisia vieraiden kohtaamisia. Että tällä ollaan toimintaa nyt pyöritetty oikeastaan tämä syyskausi koko ajan näillä tämän tyyppisillä järjestelyillä. Ja kansainvälisesti tilannetta on kollegojen kanssa on ajatuksia vaihdettu, eli ylikapellimestareillahan on tämmöinen, taikka niin kuin kansainvälisesti mun kollegat on valtaosa niin kuin sotilasmusiikin tarkastajatittelillä tuolla maailmalla, meillä on aika tiivis yhteisö ja kyllä sieltä ollaan niin kuin ajatuksia vaihdettu ja kokemuksia kysytty, että millä tavalla toimitaan. Et totta kai tämä näyttäytyy aika erilaisena vaikkapa tuossa ruuhkaisissa Keski-Euroopan kaupungeissa kuin meillä vielä täällä harvaan asutussa Suomessa, että meillähän on loppujen lopuksi tämä tilanne hyvä täällä
meillä. Joo, eli nyt kun alkaa oma pesti pikkuhiljaa loppumaan ja varmaan tämäkin virkamatka tänne Rovaniemelle jää viimeiseksi, niin halusin jättää kaikille semmoisen viestin, että pitäkää jatkossakin hyvää huolta omien alueittenne sotilassoittokunnista ja kannustakaa tulemalla konsertteihin. Kiitos. Kiitos. Oliko se siihen? Kyllä se oli siihen.